Kanta-asiakasetuihin ja arvontoihin kannattaa ehdottomasti käydä tutustumassa tutussa osoitteessa veikkaus.fi. Tuossa samassa osoitteessa voit jättää myös rivisi joka päivä suoritettavaan Kenon päiväarvontaan. Nyt on kuitenkin aika lähteä sitten jännittämään perjantai-illan Keno-arvontaa. Näin pyörähtää Kenon-kone käyntiin ja arvotaan tämän iltainen voittorivi. Voittorivin jälkeen arvotaan vielä illan kunkkunumeroja. Näin kaikilla pelaajilla, jotka ovat valinneet pelinsä kunkkukertoimet, on vielä kunkkunumeron osuessa mahdollisuus vähintäänkin tuplata voittonsa. Viisikymmentäyhdeksän. 4. 52. 70. 58. 14. 56. 43. 17. 10. 5. 38. 26. 61. 9. 33. 22. 2. Ja 48. Näin saatiin tämän iltainen voittorivi arvottua ja nyt siirrytään illan kunkkunumeron arvontaan.